Norjasta Iven Johansen. Välkommen! No niin, ja annetaan meidän norjalaiselle ammattilaiselle suuret aplodit. No niin, ja kello lähti käymään ja noin, nyt on pakko katsoa, oli kulkana. 5, 6, 7, aika lähelle menee. Vähän tasapaino heiluu, mutta tiukka. Oi, ja nyt tiukka, nyt mennään patioihin. Katsotaan, ei. Okei. Go. Oh. Okei, don't worry, you can try again. Okei, and now 1, 2. No niin, Iven pistelee aika lähelle, väliaika 5.97, ihan 100% tarkkuudella Poutalalle 12.37. Siihen vapaa lähtö, siitä lähti Ville, katsotaan, oi nyt tuli kova väliaika, 4.57. Nyt on lähellä, ai nyt on tiukka puristus ja siitä katkee 12.23. Nyt oltiin lähellä. Ja Mika Poutala. Kaikki valmista. Ja sitten 3, 2, 1, go! Siitä lähti ensimmäinen kierros. Ville ottaa hyvän etunojan. Ja katsokaa näitä apumiehiä. Kakkosluistelijat ovat valmiina. Siitä tulee lennokas vaihto. Oi. Nyt Aarosinkin ottaa keulaa. Iven vähän kompuroi toista kierrosta. Mennään eroaan ehkä noin 0,5 sekuntia. Siitä lähtee Ville toiselle kierrokselle. Mika Poutala ottaa tiukasti kiinni. Nyt ollaan lähellä. Nyt mennään ihan tappituotumalla. Vaihto tulee. Nyt ollaan toisella kierroksella. Vielä on yksi kierros jäljellä. Iven hakee takakaarteesta ohitusta. Sieltä tulee nyt vaihto. Mika Poutala ottaa piikipaikan. Ville Peltonen tulee rinnalla. Ja yleisö huutaa värin kuullaan. Ja kiinnostaa viimeiselle kierrokselle vauhtia. Näin Iven Johansen